Mennään. Hei. Täällä me ollaan yleensä voitettu. Ollaanpa. Ja nyt se supertekniikka. Jokainen ottaa yhden pikkutalon. Oho. Oho. Tässä on kavereita. Tässä on kaksi kaveria tän talon ympärillä. Kolme kaveria tän talon ympärillä. Kaikki kolme siinä. Niillä ei ole hirveen hyviä aseita vielä edes. Jaa, mä oon kulakinilla. Kolme rundia ennen mua. Downasi yhden. Jaa, loppu mun kudit. Jaa, vittu. Ilko on firme, tuot näiltä tulee väkeä. Hei, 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 Make on nyt yksin siellä. I'll handle the shooter. Joo, mut mulla on panoksia, mulla on pakko hakea panoksia, et mä voin auttaa. No niin. Räkis siellä mäellä. Your teammate is redeploying. Poiti. Onks siis mäellä? Missä on jengi? Missä on jengi? Mulla on nimittäin ihan ok. Vihreä me... Mä menen tohon. Mä sain assist eliminationin. Vihreän suunnasta ammuttiin mua. Vaikki siellä mäellä on varmaan väkiny. Onko se vielä täällä? Mä en näe ketään. Next objective updated. Tossa on, tossa on kaksi. Vihreässä merkissä on kaksi tyyppiä. Joo. Tuolla menee kans. Downasi yhden sinne. Vihreän merkin vieressä downis yksi. Ne laskeutuu väkeä. Objective accomplished. All supply boxes located. Missä on nyt? Tuolla on kaksi kaveria ainakin. Target is definitely not friendly. Tossa talossa on jengi. Oi oi, mua ammuta. Target cannot escape me. Tuolta ammuttiin kanssa. Okei, täällä on kaksi tiimiä. Tossa sinisessä mökissä on väkeä. Tossa ammutaan. Oranssi. That was a good one. Räkki. Downi. Kolkit 3 metriä, kaksi tyyppiä. Tuolla on downissa, diilas. Tapahtiin tässä. Kolkit metriä, tässä on nyt kaveri jo. Tosi talos. No kuka teistä on oranssin just sen edes tässä talossa äijä? Joo. Backki. Onks jollain nade? Vois avustaa se vittuun sen. Täällä juoksee äijä. Se on downis. Missä? On liila, et liilan viereen tulee äijä, liilan viereen tulee äijä edessä nyt. Vaipi. Hyvä. Oranssi Sofia. Onks? Ei, se oli varmaan vaippi siitä. Joo, ne ampuu siinä, soditaan. Sitä äijä ammutaan. Tos, Saka ampuu. Ei vittu, en tappanutkaan. Mä tapoin yhden. Mä tapoin yhden. Meillä on etu. Koitetaan levittäytyy. Levittäydytään. Puhetta, puhetta. Kolme tiimiä, 7 playeria. Meidän vieressä. Mä tuun. Se meni sinne kaloon. Ah, oh, siellä on toinen. Okei. Okay. Joo. Tuolla. Kräkki. Kräkki. Se oli täys kräkki. Saaks joku nostettua mut? Tänne päin. Mä yritän. Klusteri, nopee. Tuu. Mä olin stunnissa. Jesse, pystyyks? Joo. Ai vittu. No niin. Ei vittu. Joo, sori, mä en pystynyt. Siellä alhaalla oli ne kaksi tyyppiä. Tonne leijaili. Oi tonne.
Double kill! Hyvä. Se on 3-2. 3-2 ja ne on alarinteessä tai väkisinkin. Sinisessä merkissä, sinne lensää ja... Siellä. Se tuli ulos sieltä. Nyt sä oot mun vittu viimeinen killi, kyllä kuole huora, missä se on? Kuoli. Vittu on vielä yksi on vielä. Aa. Oo. Mitä siellä tapahtuu? Aa. Mä pistän termali päälle. Tossa! Kulla. Hyvä! Makel 9, mulla 5, Jessel 1, Matil 4. Ai vittu, mä en... No, mutta mä voin Matin, millään mulla ei ole merkitystä.